Tervehdys! Kevät on Suomen maahan jo koittanut. Tässä on kulkemassa Olympiakylästä lähin liikkeelle ja seuraan tämmöistä aika mutaista polkua kohti Raudanjärveä. Ja siitä sitten polkuja pitkin Puikkasen Partastenmäen luonnonsuojelualueelle. Käyn sen esittelemässä. Nyt on tosiaan semmonen aika vuodesta, että kulkija ei tarvii matkaradiota mukaan. Että linnut pitää semmoista elämää täällä. On ilo kulkea, varsinkin aamulla ja illalla, niin on melkoinen konsertti linnuilla. Minä pistän tästä jalkaa toisen eteen ja lähden puikkelehtimaan kohti Raudanjärveä. Siinä meinasi laavulla pitää pienen tauon. Ja siitä sitten matka jatkuu kohti Partastenmäen suojelualuetta. Eli se Partastenmäkihän on aso, eli aarniomaisten tai aarniometsien suojelualue. Eli se on todella vanha, pitkään saanut seistä se mehtä siinä. Sitä ei ole harvennettu eikä käsitelty. Jotain harvinaisia lajeja siinä on. Liito-orava esimerkiksi. Sitä nyt tuskin pääsen näkemään, mutta katsoo, josko näkisi jälkiä liito-orava oleskelusta. Tämmöstä mutaista polkua pikkuhiljaa kuulee. Pannaanpa jalkaa toisen eteen kohti Raudanjärveä. Tikka siellä kiipeilee. Nyt ehkä erottaa. Käpytikka näyttäisi olevan. Toppas kuka se siinä on. Se on kyykäärme. Ei nyt kiusata häntä. Varmaan on kylmä olla käärmeilläkin. Tuo on yksi syy, minkä takia itse käytän pitkävartisia kenkiä mielelläni. On justiin nuo käärmeet. Sehän ei ole mikään hyökkäävä villipeto. Tämäkin pakenee heti, vaikka on viileitä. Mutta jos sen päälle astuu, niin todennäköisesti se koittaa purra. Ihan niin kuin nyt mikä tahansa villieläin, jos sitä satuttaa, niin kyllä se niin kuin näykkäsee. Niin pitkävartinen kenkä kun on, sehän ei hyppää tuo kyymikään korkealle. Akillisjänteeseen se yleensä puree, jos puree. Jos on lenkkarit jalassa, niin siitä voi saada piston. Siihen nyt ei yleensä aikuinen kuole, mutta ei se nyt ole kovin hauskaa. Kesken retken käärme puree ja myrkkyä saa, niin ei ole mikään kiva juttu. Joo, minä jatkan tämmöstä vähän hakattua. Tulin tosta puroa yli. Jatkan tonne Raudanjärven laavua kohti. Pikkuhiljaa, katsotaan näkyisikö lisää käärmeitä. Tuo olikin tommonen tumma harmaa kyy. Ei kovin sahalaita näkynyt, mutta täällä voi olla vaikka ruskeitakin. Katsotaan. Raudanjärvi on jo melkein kokonaan jäästä vapaa. Täällä pääsis jo virvelöimään. Mutta nytpä minä suuntaan tuohon laavulle. Meinasin siinä teepaussin pitää. Nyt ei ottanut edes makkaraa mukaan, mutta tulet aion tehdä, kun on tuo uusi puukko mukana, niin kokeilen vähän. Mä en oo sitä kerennyt vielä edes. Oho, onpa liukasta. Vuolemisharjoituksia tekemään, niin täytyy kokeilla vähän sitä, että minkälainen peli se on. Ei ole vielä kalastajia tullut. Se voi olla vähän aikaista vielä virvelillä kalastaa. Kala on näin kylmällä veellä, niin se on vähän semmonen kankea. Ei välttämättä uistimen perässä niin innokkaasti tuu. Mutta hilpas taas tuohon laavulle.
Otetaanpas vähän teetä ja suklaapatukkaa. Pienet tulet laitoin tuohon. Ei oo mikään ältsin lämmin keli kyllä. Oisko 7 astetta lämmintä suunnilleen. Mutta ei vallan kylmäkään. Hyvin tarkenee. Teet on nyt hörppästy. Ei muuta kuin reppu selkää ja Partastenmäkeä kohti. Keli on kyllä miellyttävä, on hyvä kulkea, ei tuu kuuma, ei hikoile. Tässä kun pysähtyy, niin ei tarvii mitään taukotakkia, kun ei ole tosiaan hiki päällä. Joo, ei mitään tästä. Suota pitkin vähän takaspäin ja nousen kallioiden yli polulle ja siitä kohti Partastenmäen aarniometsäaluetta. Ei muuta kuin jalkaa toisen eteen. Onpahan nousua. Joo, tuossa päivän hyvä työ on tehty. Naisihminen käppäili lenkkarit jalassa ja mä just siinä sen kyykäärmeen olin nähnyt, niin mä sitten kysyin, että onko sä kahtonut jalkoihin sitten astu päälle. Hän sitten säikähti sitä kovasti ja no minä vanhana ritaarina sitten saatoin turvalliselle polulle vielä siitä, että ei pääse ainakaan käärme puremaan, mutta eikä se käärme tosiaan, sehän on. Hän puree vaan puolustautuakseen, ei se ole liikkeen, ei se tahallaan pure. Noniin, siitä päästiin kiertämään vesilätäkkää. Ei siellä sammakon kutua vielä näy. Jatketaanhan matkaa kohti Partastenmäkeä. Tässä näkyy hyvin tämä ero talousmetsä ja sitten kun siirrytään tonne aarniometsäalueelle. Eli tämä on niin sanotusti hoitamaton metsä. Täällä on siis puut saanut kasvaa. Täällä on valtavia koivuja, valtavia haapoja. Ja tää on semmoista oikein metsän näköistä. Ja kun kuuntelee, niin linnut laulaa. Tuossa äsken kun tulin hakattua metsää tai tommoista puupeltoa, niin siinä ei niin linnut laulakaan sitten. Täällä on monenlaista lajia, on liito-oravaa. Varmaan valkoselkätikkakin, en tiedä, mutta lahopuuta on, niin voipa olla. Täytyy katsella vanhoja puita, käydä halailemassa. Mitäpä sitä parempaa voisi tehdä pääsiäisen aikaan, kun halailla puita. Joo, katsotaanpas vähän mitä kaikkea. Täällä on tuolla jonkun linnun pönttökin. Onkohan pöllön pönttöpiä? Katsotaan vähän lähempää, mutta ei mennä ihan, jos siinä viirupöllö on. Niin siltä saa kynsille. On siinä koivulla koko. Melko. Pientä pahkan tapaastakin näkyisi olevan. Se on saanut hetken siinä kasvaa. Tuolla on tuo linnun pönttö, mutta en nyt lähesty. Siinä sattuisi viirupöllö pesällä olemaan, niin se on häijy lintus, kun sen pesälle menee. Se hyökkää ja tähtää niillä terävillä kynsillä silmiin. Ei tosiaan kannata mennä siihen ilman kypärää kovin kekkuloimaan. Mutta jatketaan eteenpäin ja katsotaan mitä kaikkea täällä näkyy. Hienoja puitahan täällä on. Tämähän ei mitään erämaata ole, vaikka tää vanhaa metsää on. Vanha nelostie menee tossa ihan lähellä. Voisinpa melkein tälle videolle tehdä semmosen kartta-animaation tästä. Eli Kinkomaalta lähtö. Olympiakylän kautta polkuja pitkin tielle ja siitä sitten suoreunaa pitkin Raudanjärvelle ja Raudanjärveltä nousin sinne Kallioisen mäen yli polulle ja siitä jatkoin tähän. Ja nyt on täällä tosiaan kotia kohti menossa Partasenmäellä. Siinäpä on hieno haapa, katsotaanpa sekin. Siinä on haavalla koko. Tää haapahan on semmonen, että talousmetsissä tää otetaan pois, kun tää on arvoton niinku, ei oikein polttopuuksi, ei tästä vaneeria voi tehdä eikä vissiin paperia eikä mitään. Mutta ekologiselta näkökantilta niin tää on hyvin tärkeä puu, eli siinä kun se lahoo, niin siinä pesii vaikka minkä näköiset linnut. Ja eiköhän se liito-oravakin monesti tee haapapuuhun kolopesäänsä. En ole nyt kyllä yhtään varma, mutta voin vaikka varmistaa asiaa ja kirjoitan tähän, onko asia näin.
Siinä on tuommoinen valtava kaksihaarainen kuusi. Mikäli ei sen saanut haarottumaan, onko joku vaurio tullut silloin kun puu on ollut pienikokoinen vai mikäli ei. Täällä on tämmönen pieni purokin. Siellä lirisee. Tässä purossakin kasvaa joku kasvi. Mä kun en noita kasveja niin hyvin tunne, niin mä en tiedä mikä se on. Mutta tää on tämmönen kirkasvetinen nätti puro. Tästähän vaikka hörppäsis. Tuolla ylällä ei ole mitään peltoja eikä mitään. Ja ihan on kirkasta vettä. Melkein uskaltaisin. No ainakin suodatettuna joisin ihan mielelläni tätä vettä. Pidetään pieni teepaussi. Liikenteen äänet tosiaan kuuluu. Että tää paikka on kyllä semmonen lähiluonnon helmi. Se on vähän tuo metsäkin semmonen, että eihän siinä ole mitään vikaa siinä hoidetussakaan metässä. En mä sitä sano, mutta jos niinku oikeasta metsästä puhutaan, niin kyllähän tämä sitä oikeata metsää on. Täällä on montaa eri puulajia. On koivua, kuusta, mäntyä saattaa olla siellä täällä. Kuusivaltaista tää on kuitenkin. Ja sitten on tuota kaatunutta puuta ja maatunutta puuta. Ja sen tuntee ihan jaloissaankin tämä. Siinä on paksu kerros sitä havunneulasta ja siellä on sitten vaikka minkä näköisiä hyönteisiä ja on hajottajabakteereja ja näitä kääpiä on näiden lahoavien puitten kylässä ja kuolevien puitten kylässä. Se on niinku vähän erinäköistä. Ja tuo haapa on yksi semmonen, mitä tosiaan, jos on isoja haapoja, niin se on niinku hieno juttu. Niitäkään ei loputtoman paljon oo, varsinkaan noissa hoidetussa metissä. Ne kyllä karsitaan pois sieltä tilaa viemästä. Siinähän on veikeän näköinen kääpä. Lahon koivun kylässä. No niin, eli nyt ollaan tässä suojelualueen ihan loppupäässä. Eli tuolla on vanhaa metsää ja tässä heti huomaa, että valoa on paljon enemmän. Katsotaanpa sitten, kun tullaan tänne niin sanotusti hoidetulle puolelle, niin tästähän sitä alkaa valoa riittämään. Eli siellä on niin sanottu hoidettu metsä. Tota ei enää nykyään sanota avohakkuuksi, vaan se on uudistushakkuu. Se kuulostaa paljon hienommalta eikä niin brutaalilta se uudistushakkuu kuin se avohakkuu. No, siihen kyllä metsä kasvaa joskus ja ei se maailmanloppu ole sekään, mutta eihän se meikäläisen elinaikana eikä mun lapsien elinaikana, niin tuosta ei tule vanhaa metsää. Tuleeko ikinä, en tiedä, mutta semmoista se on. Ei mitään, hienoja paikkoja silti. Jatketaanhan matkaa. Minä käyn vielä yhtä kuusivanhusta halaamassa tuossa. Ja sittenhän mä onkin jo lähellä kotiin. Jatketaanhan matkaa. Tässähän tämä on kuusivanhus. Täytyy aina käydä tervehtimässä vanhaa kaveria. Semmonen reissu tällä kertaa. Vähän meni puuhalailuksi tää homma, mutta kannattaa halata puita. Se on hauskaa hommaa. Tämmönen on Partastenmäki ja tää on kyllä yksi lähiluonnon helmistä tässä minun lähellä. Suosittelen käymään. Mä tosiaan sen kartta-animaatio sinne pistin aikaisemmin, niin sieltä näkyy se Partastenmäki. Että jos sen reitin kulet, niin törmäät Partastenmäen suojelualueeseen. Minä jatkan tästä kotiin päin. Kesä on kovaa vauhtia tulossa ja kajakkimelonnat ynnä muut on jo kovasti mielessäni. Niistä varmaan sitten seuraavaa reissua kuvaan. Pistähän kanava tilaukseen ja pistä yläpeukkua, jos videosta tykkäsit ja kommentoijakin saa. Jos on tuttuja paikkoja ja oot käynyt, niin jätä ihmeessä kommenttia. Siinäpä kaikki tällä kertaa. Palataanhan seuraavassa videossa. Moro!